Sheriff, me vangi ei tuotu. Sheriff vai? Joo. Etkö sä oo parimikko? Ai, sä huomasit. Joo. Sä oikein tosissaan huomasit. Sä tosissaan oikein huomasit niinkin. Herra Jumala, pitää olla terävä poika. Perkele! Ja samalla minä olen kunnankirjuri, sutenööri, kirkkoherra ja kätilö. Riittääkö? No niin, herra Kolmenkolikon kaupungin seriffi. Minkä? Kolmenkolikon kaupungin seriffi. Ei pidä paikkaansa. Tämä on Njetponimaestadi. Kyllä pitää. Kato, 6 viikkoa sitten me lähettiin Njetponimaestadista. Nyt me on tultu Kolmenkolikon kaupunkiin. Elää puhu paskaa. Kyllä kai minä tiedän. Voi helvetti. Ollaanko me siis 6 viikkoa kuljettu ympyrää? Mitä helvettiä tämä sinulle kuuluu? Meidän taloudellinen tappiohan tämä on. Niin, sitä luulisi. Siinä meni multa 10 000 taalaa. Miten niin? Se summa näistä 2 on luvattu Kolmenkolikon kaupungissa. Hetkinen, seriffi. Tämähän on päin perisettä. Se vähän hauskaa. Ja sinusta on luvattu 10 000 taalaa. Se tekee yhteensä 20 000 taalaa. Ja perkele! Nyt seinää vasten jokainen! Kuulkaa, seriffi, ei minua ole peräänkuulutettu. Vai ei ole? Mikäs tämä sitten on? Tuo on mun oma tekemä, juliste tuo. Vai oma tekemä? Vai ihan oma tekemä?